Okei, nyt me varmaan voidaan aloittaa. Eli lämpimästi tervetuloa tänne Suureen Idean myllyyn tekemään meidän Demos Helsingin ja Nuoren Suomen kanssa vallankumousta tavoissa, joilla lapset ja nuoret liikkuu ja urheilee tulevaisuudessa. Niinpä, ei mikään ihan pikkujuttu ja siksi meistä on ihan mahtavaa, että te olette tullut tekemään tätä työtä tänään meidän kanssa tänne vanhaan satamaan. Mä olen Maria Ritola Demos Helsingistä ja mun tehtävä on pitää teidät tänään kartalla tästä tämän päivän koreografiasta. Ja tänään meidän tavoitteena on siis määrittää mahdollisimman monia mielekkäitä tapoja edistää lasten ja nuorten liikkumista ja urheilua. Eli te olette täällä siis tänään siksi, että me keksittäisiin yhdessä mahdollisimman monia uusia keinoja tämän tavoitteen eteenpäin viemiseksi. No, tämä päivä on nyt organisoitu kahden työpajan välille. Eli nyt ennen työpajojen alkua ja niiden välissä me heitetään vähän niin kuin vettä myllyyn asiantuntijoiden alustusten avulla. Ja sitten vielä työpajojen jälkeen kerääntää tänne suureen saliin kuulemaan esitystä siitä, kuinka yhteiskunnallinen muutos sitten oikeastaan tapahtuu. Ja sitten myöskin pääsette kuulemaan sitä, mitä muissa portinavaajaryhmissä on tämän päivän aikana saatu aikaiseksi. No, tämä idea myllyhän on osa meidän koko kevään kestävää tulevaisuusprosessia. Nyt ensimmäisessä myllyssä ja ideahautomassa me saatiinkin jo ihan loistava tekemisen meininki käyntiin. Sen ensimmäisen myllyn tarkoituksena oli oikeastaan luoda raamit tälle koko prosessille ja miettiä, että ketkä on niitä keskeisimpiä toimijoita tämän niin kuin lasten ja nuorten liikkumisen edistämisen näkökulmasta. Silloin nousi muun muassa esille se, että ei ainoastaan vanhemmat, vaan myös isovanhemmat on aivan todella tärkeässä roolissa lasten ja nuorten liikkumisen edistämisessä. Ja myös monia muita portinavaajaryhmiä, kuten esimerkiksi pelintekijöitä, jotka on tänään täällä meidän mukana. Me keksittiin silloin ensimmäisen ideamyllyn aikana. No, tässä välissä meillä on ollut myöskin tämmöinen 30 hengen tiivis kaksipäiväinen ideahautomo. Ja siellä ideahautomossa me muun muassa kehitettiin kansallista hyvinvointiohjelmaa ja mietittiin, miltä se hyvä koulupäivä näyttää vuonna 2020. Ja nyt nämä on niitä teemoja, joita me tullaan myöskin tämän päivän työpajatyöskentelyssä pohtimaan. Eli siis hommaa riittää, jotta me päästään tuolloin 8.6. selkeäseen kuvaan siitä, miltä lasten ja nuorten liikkumisen ja urheilun tulevaisuuden tulisi näyttää. Ja nyt ennen kuin päästän Nuoren Suomen pääsihteeri Jyrki Kemppaisen tänne kertomaan Nuoren Suomen terveisiä, mä nostaisin vielä muutaman käytännön asian esiin. Eli työpajan lisäksi teillä on tänään mahdollisuus nostaa näkemyksen esiin ja ideoitanne esittää kirjoittamalla niitä sinne reissuvihkojen. Eli jos te ette siellä työpajassa jostain syystä saa kerrottua kaikkia ideoitanne tai jos jotain unohdatte sanoa, niin kirjoittakaa niitä sinne reissuvihkoihin. Ja tarkastakaa muuten nyt myöskin kaikki, että teillä on käsissänne toi osallistujalista, koska sitä osallistujalistaa me tullaan myöskin tarvitsemaan tänään tässä meidän työpajaosuudessa. Ja sitten vielä niille, jotka tietää, mikä on Twitter, niin käyttäkää hashtagia LNL2020.